En muistatte eilisestä. Te ootte ihan parhaita, mutta oikeesti pistäkää oikeesti niitä kysymyksiä sinne alas tulee. Koska mä haluaisin tehdä kysymyksiin vastailua. Koska se olisi tosi kivaa. Ja Sofiasta on nyt tämmönen epätarkkainen. Osaa tarkentaa tällä. Ja kiitti kaikille, jotka on kattonut sen eilisen videon. Ja niin, mä löysin eilen tämän mun toisen seisovan kissan. Eli toinen tuolla alhaalla. Ja toinen on tässä. Tää on aivan ihanaa. Oikeesti pussatkaa, tai halatkaa nyt teidän laikia. Me saatiin haliteilla ja seuratkaa mua IG-stä. Mä en muista mun IG-nimeä, pitää tarkistaa. Vissiin mun tietääkseni timanttipetshops _05 tai jotain semmoista. Mut käykää seuraamassa mua. Mä en oo ihan varma, onko siellä enää juttuja, koska mulla ei oo enää mä en käytä enää niin tietä hirveänä. Mut joo. Ja kuten eilisestä videosta, jos katsoitte sen, niin saatoitte huomatakin, niin mulla oli eilen ihan eri petsi. Ja muuten mulle saa oikeesti lähettää fanipostia, jos haluu. Jee! Kiitti kaikille, jotka niin, mihin me jätinkään? Jos te tykkäätte mun editointitaidoista, niin hyvä. Tekää kommentteihin oikeesti niitä kysymyksiä, mutta joo, mä en tiedä mikä video tää oli. Tämmönen lyhyt infovideo. Niin, moi moi! Oh yeah, aha, oh yeah, aha.